Moi kaikki! Tänään on vähän erilainen video, kun mun kamera ei päättänytkään toimia tänään yllättäen. Joten mä ajattelin kokeilla tätä mun kännykkää. Mä ajattelin tänään puhua, mä kirjoitin jutun kylmästä, joku ääreisverenkierto ja huonosta ääreisverenkierrosta. Eli nyt kun alkaa tulla kylmä, niin on ihan kiva, jos saa vähän lämpöä. Mä itse kärsin, mulla on tosi kylmät kädet ja jalat aina. Melkein kesälläkin, niin öljyt kyllä pystyy niihinkin auttaa tosi kivasti. Eli yleensä ääreisverenkierto ei ole mitenkään vaarallinen vaiva, mutta aika monet meistä sit kärsii. Jos on joku sairaus tai muu, niin sit kannattaa lääkärin kaiutella. Mulla ainakin niin se on ihan vaan mun juttu, se on ollut aina sellainen. Ja öljyt tosiaan pystyy siihenkin ihan kivasti auttaa. Eli sellainen öljy kuin rosmariini ja mustapippuri. Niin ne on sellaiset, jotka lämmittää, niillä on sellainen lämmittävä vaikutus. Eli niitä voi laittaa tipaan tai kaksi sellaisen ison niin kuin kämmenelliseen öljyä ja hieroo. Sellainen hyvä hermaote on, että vähän siihen tuli örri. Niin sellainen hyvä hermaote on, että alhaalta ylöspäin. Eli kun laittaa sitä, sekoittaa ensin sen öljyn ja laittaa sen sitten niin kuin alhaalta ylöspäin, niin sitten tulee tavallaan lämpöä, että sitten hieromatekniikallakin pystyy. Eli aina sama, jos haluaa laittaa sääriin tai jalkateriin, että ne on esimerkiksi kylmät tai viileet, niin aina niin kuin alhaalta ylöspäin, niin vähän semmoinen kovemmin, ja sitten ylhäältä alaspäin, niin vähän pehmeämmin. Niin tulee, siitä kauttakin tulee semmoista lämpöä siihen. Eli tippa tai kaksi semmoisen ison määrään esimerkiksi lämmintä oliiviöljyä tai lämmintä manteliöljyä tai niin sillä saa semmoista lämpöä. Ja sitten inkivääri on myös hyvä, eli jos on inkivääriöljy, niin se toimii myös hyvin tähän. Eli voi laittaa tipan tai kaksi semmoiseen isompaan määrään jotain muuta öljyä. Tai jos on joku käsivoidekin, mä tiedän monet laittaa semmoiseen ohuen käsivoiteeseen, niin isompaa määrää öljyä, niin laittaa tipan tai kaksi, niin silläkin on semmoinen lämmittävä vaikutus. Ja jos sitten taas tykkää doTERran tuotteita käyttää, niin siellä on sellainen öljysekoitus kuin On Guard, ja siinä on kaneliin, inkivääriä, villiappelsiiniä ja apilaa, niin sitäkin voi laittaa niin kuin tipaan tai kaksi ja sitten isompaa määrää öljyä ja samalla tavalla hieroo käsiin tai hieroo jalkapohjiin tai sääriin, että jos on kylmä, niin sitten tulee sellainen kiva fiilis. Ja toi On Guard, siinä on muutenkin sellainen hyvä vaikutus, niin kuin on myös inkiväärillä, eli ne parantaa sitä omaa immuunipuolustusta. Eli jos tuntuu, että vähän on tulos kipeäksi tai on vähän semmoinen epävarma olo siitä omasta niin kuin, että onko tulos vai ei, tai on stressaantunut tai muuta, niin On Guard semmoinen ihan hyvä, sitä voi just siihen samaan sit käyttää, niin tulee vähän niin kuin tuplavaikutus. Joo, eli semmoisia vinkkejä kylmän varalta.